No. Spede! No? Tuuppas tänne. Joo. No? Hyvä kutsu. Tää Pena vaan halus nähdä, kuinka sulla on dietti onnistunut. Joo, no, ei valittamista, mutta kyllä suoraan sanoen, en oo kyllä paljon syönytkään viime aikoina. No et varmaan. Kuinka sä oot päässyt noin hyvää lopputuloksia? Joo, no, yhden kaverin kanssa löytiin vetoa, että kumpi laihtuu nopeammin ja uskottaa, niin minä voitin. Meinaatko se jatkaa vielä diettiä? Joo, no, en tiedä. No, luut on vähän pinnalta märät, että jos olisi vielä pari viikkoa juomat, että luut kuivaa. Mutta kuule, jotenkin on niinku kauhean kevyt olo, en tiedä. Mikä sinä on? Tekisi ihan mieli tanssia. Kävisikö pienen tanssit päin? No, ole hyvä. No joo, on musiikkia vähän. Pannaan vähän musiikkia. Niin kevyt olo, ettei tiedä mitenkään. Kiitos.